Perkele. Aah! Tuo pitää koko ajan hätiköidä. Noni, nyt. Noni, melkein kuoli siihen, että kävelin vaan kielekeltä alas. You, of all people, should appreciate the downtime. Nobody wants another Port Moresby on our heads. How about don't talk if you weren't there, hey? Eipähän jää ainakaan epäselväksi tämä dialogi tässä, kun nyt kuullaan ehkä 700 kertaa. We don't need rival companies stepping into our jobs. You know what? Forget it. Why'd you bring it up then? I said forget it. Whatever. Et oo todissas. Vähän taisit olla. No menikö se yksi äijä nyt alas? Eikö se tuossa? Halo? Tuuppa käymään. Tai meepä käymään. Tai no ei sitten. No tos niin kiva lätkiä alas noita kielekkeeltä, mutta... Niskojen rusauttaminen näyttää olevan enemmän semmonen juttu. Uskomattoman vaikea kohta. 3/5. Täällä ei ole... Ootapas. Onkohan minä käynyt täällä? En. Mikä perkele? Singing Bird Books. Tuommoinen birdi on siinä boksin vielä. On bubi kato sillä boksissa. Okay, coming. Hui. Here we go. Come on, I'll boost you up there. All right. Hell, I'm too high to reach you. No. Hang on a sec. Hanging. See what's by that wooden structure over there. Hey, I got something. Yep, we go. Christ, this thing's heavy. What exactly are you doing? Giving you a way up. That'll support even your weight. Ah, thank you. Hei, älä viitti. Mä oon kuitenkin laihuttanut 3 pelin aikana ihan vituusti. Senkin Sam. Hey, you don't think the monks built this? No way. Some kind of pulley system. To lift a whole bunch of treasure? To lift something. I can't believe I missed this. Yeah? Clearly we were meant to find it together. Oh, so romantic. Hey, we can climb this. On my way. We can climb this shit. Boy. Mä olisin kyllä vähän kaivannut tämmösiin kohtiin sitä lihavaa dreikkiä. Tää kiinni. This way. Voi luoja. Nice move. What? Okay. Mikä sitten? Mikä sitten tuon? Hei, joku geologi-autisti voisi kertoa, onko noista stalaktiitteja vai jotain muita stalaktiitteja? Kun nämähän on tämmösiä kuutio- tai niinku heksagonaalisen systeemin muotoisia systeemeitä.
pointtinani on se, että ollaan siellä... Mikähän vittu se oli? Giants... Ei se jättiläisen jalka ollut, ku... Mikä tää oli? Siis tota... Se on joku foot, trolls foot tai joku vastaava, kun tää on tommosia niinku tietyn muotoisia kivijuttuja. Jos mä lopettaisin vaan tuon selittämisen, kukaan se on selvää muutenkaan. Huppa! Hetkinen! Irlannissa ainakin paikka. Kun mä olen Skotlannissa. Naughty Dog! Onko maantiedon tunnit jäänyt välistä? Espoon sivukivi autisti olla paikalla. Giants Causeway, joo tota minä haen takaa. Mutta... Mun muistaakseni... Ei kun niin heksa, eikö se oo 8 vai? Mikä vittu se oli? Octagon. Ei kun se on tota 8. En minä tiedä, minä en osso tämmösiä juttuja. Worst case, it lose a couple fingers. Hold on. I'll help you up. Niin, en usko tai muista, että tota niin Skotlannilla olisi ollut omaa versiota sitä Giants Causewaysta, mutta täällä on ton muutosia jänniä kiviä. Tonsomikille oikein hyvää päivää. Drinking hot cocoa? What are you, five? Oh, tell me you wouldn't go for some hot cocoa right now. I mean, yeah, exactly. Neit on vanha huumeiden käyttäjä, koska I'm in love with the coco. Joo, Tontsamikillekin vielä kerran tervetuloa johonkin muuhun kuin breakfastiin. Hei, check it out. Missä? Tuolla. Just about there. There's no path along the mitä cliff. Tapahtuu? Let's cut back inland. This sounds good. Välillä vähän bugeja. Mut joo, Tontsalle varmasti oot ihmeessä, että mikä vitu juttu tämä on. Niin tää on tota niin meikäläisen Uncharted-urakkaa. Elikkä minä pelaan kaikki Uncharted-pelit vaikeimmalla vaikeudessa läpi. Elikkä Uncharted 1, 2, 3 on mennyt brutaalilla läpi. Uncharted... Voihan perskilis. Uncharted 4 ja Lost Legacy menee sitten tolla... Tolla... Crossing-vaikeustasolla. Tuli kolautettua Saksassa ihan huolella. Nyt kuulostaa kalliille. Evil laugh is evil laugh. 2,8 miljoonan kilpa-auto päreiks. Ok. Hot koko on paskakenttä Crash 3. Tee speedrunnerit. On kyllä tota... Mulla on joku PTSD tosta Hot kokoosta, mutta nyt en vaan muista mikä. Oliko se semmonen kusinen japanihyppykenttä, tällainen vastaava? Jos mä en hyppäis tuohon suuntaan. Minä pääsen tänne oikein. Okei, tuota matalemmalle en enää pääse. Hello!
pistole, eli tuo on niinku pieni, hyvin pieni ja hyödytön haulikko. Mulla on 2 kertalaakin 4/4 mukana vielä. Mitä Tontsa on käynyt, kun sä oot romuttanut vajaa 3 miljoonaa edestä ajoneuvoa? Vesiskootteri salakenttä. Ai perk... Joo, mä kävin Wrath of Cortexissa vahingossa. Hyi vittu. Noniin, ympäri vaan. No kun ei. Kohta kuuluu kding. Mikä siellä tapahtuu? Puto, yes! Ultimate stealth. Saksareissu siellä sai testailla niitä kilpureita. Joo, sen mä muistan kyllä, että sä lähit sinne nautiskelemaan, mutta tuliks joku sitten kylkeen vai eikö pittiryhmä muistanut laittaa renkata kiinni vai? Viisi muutakin edellä 20 metrin päässä menneestä autosta oli tipahti öljytielle 220 kilometriä tunnissa vauhissa. Joo, no, se on. Rip run sillä autolla sitten. Tai niillä autoilla. Tämä vähän vaikuttaa semmoiselle kohdalle, että tää on ehkä turhan vaikea koittaa stelttailla, mutta katsotaan mihin asti päästään. Eikä sulle käynyt mitään. Toki jos auto maksaa noin paljon ja sillä pääsee noin kovaa, niin kyllä siinä varmaan niin kuin on häkit ja kaikki kunnossa, että ei niin kuin silleen hengestään pääse, mutta oot kunnossa, joo. That is very nice to know. Hang on. Mikä juttu? Niin varmaan on, mut kun en minä voi tehdä sille nyt mitään. Oho! Vittu kun säikähet nyt tiputtiin muuten syvälle alas, mutta niin huonot munkki ei käynyt kuitenkaan. Pieni panniikki. Sellainen 8G osuma kyllä tuntuu jossakin. No ihan varmasti joo. Tuntuuko se tolle? Toi kertaa 100. On se varmaan niinku, vaikka tommonen pikku kömmähdys on käynyt, niin ollu ihan hieno reissu sitä huolimatta! Olisin vielä yksi kuti tuossa parokissa, mutta mä nyt haluu käyttää sitä, kun siitä ei ole niin paljon hyötyä mulle. Oo, tuonne ei kannata mennä syrmään ollenkaan.
talk about it. Mä en muista, miten tää vaihtaa olkapäätä ja tämä harmittaa. Se jäi. Hei, mä voisin ottaa sen parokin. I only got one shot at this. See you later, alligator. Oh yeah. Okay, we're clear. Let's hope we're done with these idiots. Let's hope we are done. Lisää 4-5 kuteja, jos olisi kellään täällä, niin voin ottaa vastaan ihan ilmaiseksi. Onko sulla? Näyttäisi olevan. Hei, sulla on parokki. Kiitos. Siellä on ajettu hienoilla kalliilla autoilla ja minä olen tänään ehtinyt halvinta bensapumppua. Kuulostaa ihan semmoiselle reissulle, minkä minäkin haluaisin tehdä, jos olisi koskaan vapaa-aikaa tai fyrkkaa yhtä aikaa. Mikäs täällä on? Haulikko. En minä haulikolla mitään tiedä. Ellei se ole joku rumpulipas AA-12 jytkytin. Mikäs sulla muuten oli? Ei mikään. Vai eikö se muka tuonne ylös? Jäi tietenkin. Jääpä hyvin, niin. Se on sen ihan oma soppi, mitenkä ei pääse sinne. Joo. Hey, careful. Might be unstable after the blast. Who does excavation with dynamite? Mercenaries. I think Rafe would know better, though. Hey, Sam, help me with this. What if it's the only thing holding the tunnel up? Then I'll apologize. All right. No! There, see? No problem. Yeah, for once. Kerrankin ei mitään ongelmia. Eikö tuonne ylös mukaan pääse? Älä mene sinne! Noniin. Semmonen ei yhtään kuumottava loikka sieltä. Siellä vähän grafiikat pukailee. No kai se on mäntävä tuonne sitten. Ai jaa. Ei mitään muistikuvaa tuossa, se on ollut tommonen välipätkä. No, pitäis varmaan kattoo. Katso tarkemmin sit. Ei jumalauta. Vitun runkkaripeli. Tää on tämmönen välipätkä, mutta sun pitää vittu osata kaikki. Jos mä hyppään täältä tuonne, niin mä kuolen heti. Katotaanpas nyt, miten tää meidän botti menee tuon. Nathan, it's this way. Niin. Näpäs lähtään sitten tuonne kerran, kun minä muuten tästä osaan mennä. Easy stretch. Realismia. Ja. Tonta on kyllä niinku Pleikka neloselle ihan törkeen nätti peli. Toki jos mulla on se Pro, niin tää pyörisi varmaan
vielä nätiimmin, Those mutta en mä nyt usko, että... En mä nyt usko tässä sille mitään parantamisen varaa nyt voi olla. Pro on syttynyt tulee. Todennäköisesti joo. Hey, be extra careful on these. Oh, hey, look down there. Old piratey looking ships. Yeah, all of this is good. Very good. Oh, crap. Remember, extra careful. Thanks. Okay. Okay, we're good. En kuollu, hyvä. We're good. Sam vetää vittu 1000 miljoonaa kohta painovoiman varas. Ei kuitenkaan. Mitä nyt tapahtuu? Kipeä ylös. Lopeta se vitun riipustaminen ja... Noin. Onko täällä treasureita? Ei. Onpas. Kusiset sakset säätänä. We're about to head into the cave. Cave? Yeah, might lose contact for a bit. Don't get too worried. All right. I'll keep the porch light on for you. All right. Call you soon. We made it. It's quite the detour. Let's go see what Avery left for us. Yes, please. Henkka Averias, Henry Avery. Herreres. Hirveen vaikea sanoa itselle. Yeah, but I think we're the first ones in here. Oh, cold. Tseki, että jos striimaisi Pleikkari 4 Prolla, niin pystyisi työntämään Full HD 60 FPS striimejä, niin se on niinku... Vau, wow, haluan todellakin kuluttaa 450 euroa tähän. I didn't need a big breakfast. Varsinkin kun tuolla on Elgato odottamassa säätöjä, että sais nelosen kuvan kaapattua toisella tavalla jatkossa. Sure looks like it. Shit. Sinne vaan käsi. Ehti ensimmäisenä. A little slimy. There's a handle in here or something. Well, give it a pull. What? Could be a trap. You're already in there. What's the worst that can happen? Mitenkäs paljon bittejä sieltä nyt meinaa tulla? Lose my hand? Kauhia. Pitää käydä kohta. Pitää käydä kohta tarkalleen lukemassa paljonko tuo bittejä tuli, kun tää Blakerin chatti vaan näyttää nuo kaikki cheerit, niin mä en pysty laskemaan tuo kaikkia. Mutta kiitoksia oikein paljon. Yritän olla mahdollisimman hiljaa tämän katsoneen aikana. Paradise awaits. To those who prove false, we hold your grim fate. Yeah, well, I guess Avery was a better pirate than a poet. This isn't Avery's. What do you mean? Look. It's the Rhode Island pirate. Thomas Two. Yeah, but it can't be him. I mean, this is clearly his sigil, but Two died attacking the same treasure fleet as Avery. Yeah, well, at least that's what the stories tell us. If this really is Two's mark, then that means he's involved in all of this. How? It's a damn good question. So who do you think these guys are? Those who prove false, I guess. I think Avery or
Thomas too were just trying to scare us. Good thing we're jaded treasure hunters. Good thing. Siellä on jäbä. Siellä on ihminen sisällä. Joo. Aika true sataan meiningi täällä yhtäkkiä. Äveriällä henkalla. Joo, kiitoksia paljon 50 bitistä ja kaikista muusta huomion osoituksesta. Arvostamme tätä suuresti. Ja tiedän, vaikka vois lopettaa sen Pleikka 4 Pro dissaamisen, kun siellä on yhtäkkiä rahaa. No sen verran voin vähän vinkata, että meillä on noin meidän graafiset designit vielä vähän niinku maksamati, niin tuota, siis ei mitään hätää, ei niinku tuota, ei oo mitään vakavaa, se on ihan tuo meidän, oi paska, routa, oi, mene! It's okay, it's holding, come on. Ihan toi meidän routa on vääntänyt noi hienot grafiikat tähän meidän kannulle ja puhuttiin vähän raheasioista, niin sit kunhan saadaan tarpeeksi läjää, niin routa saa siltä sitten kivaan bonan. Ja sit jossain välissä pitäisi tulla myös se emotekin. Pitäisi tulla jossain välissä emotekin, niin toi subin laittaminen ei oo enää kun heitäis vaan rahaa ilmaa, vaan se oikeesti vaikuttaisikin joltain, kun sais sen oman kanavalle kuuluvan emoten. Peipän lukossa. Mitä tarkoittaa se? Onko se niinku hakkeroitu vai? Neither can I. I mean, if Avery's trying to hide his treasure, why involve another pirate? Maybe he saw him as a part of his crew. Maybe he sent him one of those St. Dismas crosses. Yeah, maybe two took all the treasure for himself. Please don't say that. We're gonna find out soon enough. Ja, niin jo. Sen takia on PayPalit jumissa. Kummelin jackpotista kannattaa muistaa semmonen hyvä lausehdus Pentti Köyriltä, että heti kun jollakulla on vähän massia päällä, niin heti rupeaa joku läski vinkumaan. No. Well, we're not going back that way. At least we didn't get dropped in a pit or something. Kattokaa miten nätti tää peli on. This is elaborate. You could say that. Kortilta lukittu 1700, että jos se olisi vaikka skämmätty. Oi luoja. Yeah, I'm just gonna take the hand out. Whoa. Jesus. It's a pretty elaborate test, a trial. Yeah, when this guy clearly failed, then let's do better. Let's do better. There's something on the bottom there. It's a bucket. Huh. Okay. No niin, tää oli tää pelin koko aarre, minkä takia me ollaan täällä. Kiitoksia, että tulitte katsomaan. Mä laittelen tän YouTubeen ja mä lähden tän ämpärin kanssa vittuun täältä. Nope, ei ollut. Eipä ollut. Onko täällä jotain?